Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa mä ajattelin vähän esitellä, että millä työkaluilla mä lähden haastamaan 2021 kisakautta. Väkinä mulla on tää ihan sama Latitude E4, sama yksilö. On kestänyt niin hyvin, ei käytännössä mitään kulumaa, niin ajattelin, että jatketaan samalla bagillä tähän uuteen kauteen. Aloitetaan puttereista ja puttiputtereista. Eli puttaa vieläkin samalla Zero Medium Gauntletilla. Uudet yksilöt on totta kai. Mulla on sellainen tapa ollut, että kerran vuodessa mä otan viisuutta putteria ja sitten talvella aina about sinne vuoden vaihteessa otan uudet käyttöön. Toimi viime vuonna niin hyvin ja tänäkään vuonna ei näiden kanssa mitään ongelmaa ollut, niin jatketaan näillä. Sitten mulla löytyy 4 kappaletta heittoputtereita. Eli mulla on tämmönen samanlainen Zero Medium Gauntletti. Tää on tosi hakaattu, oli koko viime kauden päkissä. Mutta aina on hyvä olla tämmönen joku tosi alivakkaa, jolla saa hyviä hysseklippejä tehtyä. Sitten löytyy Opto Mersy. Tätä ei viime kauden aluksi ihan hirveesti heittänyt, vaikka mulle bagissa oli. Nyt talveaikaa ja tämän vuoden puolella niin tosi paljon tullut heitettyä. On aika suora, ehkä vähän ylivakaanpuoleinen putteri. Mutta kestää silti hyvin kaikki vastatuulit ja liitää erittäin hyvin. Et se on erittäin hyvä kombo kiekossa. Ja sitten totta kai 2 kannelta löytyy. Molemmat on vippejä. Mulla oli viime vuonna 2 tämmöistä punaista. Tää on toinen niistä. Oli viime vuonna se alivakaampi. Ja sitten otin ylivakaan. Mä eksyt tämmösen tosi ylivakaan. Mä oikein tiedä mikä tää on. Joku tämmönen USA stämpätty vippikannelle. Näille tulee tosi paljon forea ja muuta semmoista heiteltyä. Sitten midareihin. Tällä hetkellä löytyy 5 kappaletta midareita. Ja mulla on 2 vippi gatekeeperiä. Toinen on jonkin verran alivakaampi ja toinen on melko suora. Sitten löytyy ankkuri moonshine. On vähän vakaampi kuin nuo gatekeeperit ja aika paljon jyrempi. Eli ei liide juurikaan mihinkään. Ja sitten vielä ylivakaampana niin 2 lusit justista. Tää oli mulla viime kaudella bagissa. Ja sit siihen ottanut ihan uue ylivakaan. Niin ylivakaan tämmösen sinisen versio. Sitten väyläraivereihin. Mulla löytyy kikkakiekkona tänne Opto Saintti. On tosi alivakaa. Rollereita on tälle jonkin verran harjoitellut. Mut viime vuonna niin yhtään rolleria en muista tällä heittäneeni kaudella. Muutama semmonen, jos on niin kuin esimerkiksi patent pendingin joutuu heittää, eli tai tosta jostain tosi huonosta paikasta, missä ei saa tehoa siihen heittoon helposti, niin tällä saa aika hyvän pitkän liidon aikaa, vaikkei saa tehoa siihen mukaan, kun on niin alivakaa. Tosi liidokas on myös. Sitten löytyy 3 Exploreria. Löytyy tää mun viime vuoden signature-kiekko Opto Kameleon muovilla. On tosi suora ja tosi liitävä kiekko, että tällä saa tosi pitkoja heittoja. Heittoja tarkasti heitettyä metässäkin. Sitten on 2 Emerson Kiiti Signature Exploreria Opto X-muovilla. Nää on tosi flättejä verrattuna näihin tai tähän Normi Exploreriin. Ja jonkin verran ylivakaampia. Ja sen takia mä oon just näistä tykännyt. Et viime vuonnakin mulla oli 2 tämmöstä bagissa. Silloin mulla oli ylivakaampana tää vihreä, sitten oli alivakaampana sinne pinkki. Ja nyt kun tää on kulunut, niin tää vihreä on siirtynyt niinku alivakaammaksi. Mä oon ottanut uuden tämmösen valkoisen niinku ylivakaan paikalle. Forea tykkään myös tosi paljon näillä heittää, just ton flatin kannen takia saa sormet kivasti tohon alle. Sitten ylivakaampia väyläraivereita on 2 pioneeria optomuovilla. Toinen alivakaampi ja toinen ylivakaampi. Ei mitään hirveä ihmeellistä. Vähän vakaampia kuin noin Opto X Explorerit. Ja sitten löytyy oikein tosi jyrä Nikko Logastaron Signature Ahti. Erittäin flätti. Tosi jyrä. Aika harvoin tulee jopa heitettyä, kun on niin ylivakaa. Et nää pioneerit saa paljon enemmän käyttöä. Mutta silloin kun tälle tulee tarvetta, niin on kyllä hyvä löytyä tuulissa keleissä ja sillä. Sitten olisikin distance driveritten vuoro. Tällä hetkellä löytyy 4 gladiaattoria. Ekana mulla on alivakaampana tänne Recycle.
Gladiaattori. On aika alivakaa. Oli mun mielestä viime kaudella just tää sama yksilö väkissä. Forea paljon tulee heitettyä. Mun Fore ei oo ihan niin yhtä tehokas kuin tuo backeri, niin pitää olla vähän alivakaampaa kiekkoa siihen. Sitten seuraavana on vähän ylivakaampi Opto Gladiaattori. Tänne aika vanha runi vissiin. Forea tälläkin aika paljon heitettyä. Sitten löytyy vielä kaksi Goldimuovilla olevaa gladiaattoria. Toinen vähän hakatumpi ja toinen aika uusi. Tää vähän alivakaampi ja tää vähän ylivakaampi. Nää on ehkä meikäläisessä semmonen niinku, jos mahdollisimman pitkä heitto tarvii sitä aikaiseksi. Nää on just vakaudeltaan semmosia, että saa kivaan hysse heitettyä ja sitten pitkän liidon. Ei ole liian jyriä, mutta ei liian alivakaitakaan. Sitten on yksi tämmönen Royal Rye Prototype. Tää on yksi niistä kiekoista, mitä Latitude on nyt tehnyt, niistä uusista Royal Line kiekoista. Ja tästä on kyllä erityisesti tykännyt. On mukava ylivakaa, mutta ei mikään jyrää ja liitää erittäin hyvin. Sitten viimeisempänä ja meikäläisen tärkein kiekko väkissä, Lucidax Enforcer, on erittäin ylivakaa kiekko, mutta kumminkaan ei semmonen ihan älytön jyrää ole. Eli saa tälläkin hyvin matkaa heitettyä. Siinä oli mun kaikki kiekot. Mitäkään näitä, joku vähän päälle 20 bagissa tällä hetkellä. Siinä oli aikalla meikäläisen kiekot kaudelle 2021. Jaa, kun jaksit katsoa videon tänne asti ja palataan ensi viikolla asiaan. Morjens.